Moi ja tervetuloa uuden Pakettiskuad-jakson pariin. Eli tää on se sarja, missä mä oon aina X määrän paketteja ja koko niistä jengin hyvin simppeliä. Tällä kertaa vuorossa on Marquee Matchups paketit, joista tulee muun muassa yksi varma Team of the Season pelaaja, mikä on musta tosi mahtavaa. Eli jos tää kuulostaa musta hyvältä, niin jätä ihmeessä tähän videon tykkäys. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta. Ja kun oot tilannut, paina myöskin sitä kelloa siinä vieressä, niin saat aina ilmoituksia, kun mä aloitan uuden videon. Mut sit tosissaankin yhteensä meillä on storessa 5 packia, mitkä tuli Marquee Matchupsista. Eli 4 kappaletta Code packeja plus sitten vielä yksi Team of the Season player, mikä on siis untradeable. Et näistä 4-5 packista sitten niinku kootaan yksi jengi ja pelataan sillä yksi peli. Et välttämättä mikään kauhean kova tiimi ei tuu, mutta saa nähdä, se tässä on pointtikeet niinku pääsen tästä vaiheessa sen pelaamilla, en ole niinku normaalisti pelannut, mun niinku pakko pelata sen vähän huonommilla pelaajilla. Mut aika jännä juttu sinänsä, mut yleensähän nää pakettiskuodiakset on mennyt niinku pelillisesti tosi hyvin itse asiassa, että mä oon niinku voittanut enemmän kuin hävinnyt. En sit tiedä, johtuuko se siitä, että mulla on niinku just sille erilaisia pelaajia, mä ehkä niinku pelaan, yritän kovemmin melkeinpä tietyllä tavalla, vai mistä? Mut kuitenkin nämä pelit on mennyt yleisesti aika hyvin näissä pakettiskuad-jaksoissa. Mut eipä kai siinä, me kootaan taas tänne yksi tämmönen niinku tyhjä pakettiskuad-tiimi, niin voidaan sitten tähän lyödä meidän kaikki pelaajat, mitä me saadaan noista päkeistä, elikkä tosta vaan nimeksi pakettiskuad. Ellei se on jo varattu. Mä en tiedä, onko mun sen niminen tiimi on valmiiksi. Se vähän riippuu, onko mä poistanut. Pistetään oikeastaan paketti SGU, niin sitten ainakaan varattu. Eli tällä nimellä mennään ja tähän sitten lyödään ne pelaajat tosissaan. Et aloitetaan noista 4 Rio Code Packista. Niistä tulee vissiin kaikista yleensä joku 3-4 pelaajaa. Joskus on tainnut 5kin tulla, ne on siis kaikki Rio. Et toivotaan jotain hyvää. Siellä on nyt myöskin MLS-totsit päkeissä, että saataisiko niitä kenties. Eka tällainen päkki lähtee tästä, ei oo walkoutti. Onko isompaa flöriä? No ei, et pieni flöö tulee. Se on Veska, se on tää Sportien logo, Viviano. Mulla menee välillä nää Calcio A-veskat, nää 82-83 rehtäis veskat vähän silleen sekaisin nimissä. Sitten tulee Kutska ja Fernanda, että tässä tulee just se vaan 3 pelaajaa, mikä on kyllä huono silleen, että niinku mitä meidän pelaajat totta kai sitä parempi. Et sitä enemmän niinku valinnanvaraa. Tääkin pelasi ennen Calcio A:ssa. Eikö sitä ollut Milanin mies, jos ihan väärin muista? Mut nyt näyttäisi pelaavan Trabzonspor'ssa Turkiliigassa. En tiedä, onko pysyvä siirto vai mikä, mut kuitenkin. Ois ollut toi Calcio A vaan niinku tähän tiimiin linkkeen puolesta paljon parempi. Sit tottakai sopimukset klubi ja noi pari mä discardaan, millä mä en tee yhtään. Mitä päästään toisen päkin kimppuun? Avataan sehän perinteisesti vesipäkkenä, jos tää tois tuuria. On tuolla ainakin totsian aika ihan hyvää tuuria. Elikkä tästä vaan. Ei oo walkout, josko 84 player edes. On, kyllä, kiitos EA, elikkä LB, Azpilicueta. Ei paha. Azpilicueta ei oo mikään mun ihan suosikki LB sille, että se on vähän hidas. Mut kuitenkin, kun kyllä se tähän jengiin toimii, varmastikin, että Chelsea-miehiä. Saadaan myöskin Gonalons, joka tuossa siirtyi Roomaan. Tää oli musta aika hyvä hankinta Roomalta. Että niinku tää oli, jos se väärin muista, alle 10 miljoonaa makso Roomalle. Että silleen niinku mun mielestä tänä päivänä aika ryöstö niin kuin tämän tasoinen pelaaja, kuitenkin laadukas pohjapelaaja, alle 10 miljoonaa, jos en nyt siis väärin muista. Että joo, ja sitten me saadaan myöskin Lanzini. Lanzini on ihan jees itse pelissä, tuommoinen yksi niistä köyhän miehen messeistä, jotka driplaa tosi hyvin. Et mä itse diikkaan Lanzinista, hehkutin sitä tuossa varsinkin tämän FIFAn alkupuolella, kun pelasin sillä enemmän, ja tuolta tulee myöskin vähän coinsia. Onko se 4K-coinsia, ja taitaa olla meidän, tuommoinen reo ei kaiketi voi olla vähempää, vai onko mä väärässä, eli katsotaan. Katsotaan se nopeasti, eli 3 tonnia, okei, eli olin väärässä, eli 3 tonnia coinsissa, ja no on sekin parempi kuin ei mitään. Tää Marquee Matchups oli taas mun tosi vörtti, niin kuin sen saa tehdä, vaikka näistä tulisi mitään hyvää, niin kuin tää maksoi joku, mitä se olisi ollut alusta asti, joku 40-50 kom, mutta täytyy kaikki pelata klubista valmiiksi, plus mä tein voittoa siinä, että mulla oli joitain niitä hopeita niistä jengistä, mitä tarvittiin noihin, mitkä oli niinku extinct, että mä niinku sain myytyä monta hopeita 10 kom painalla, se oli myöskin siistiä. Et Marquee Matchupsit joskus tuottaa hyvin voittoa, et ei kannata myydä niinku tollasia halpoja hopeapelaajia, niinku se ei oo vaan järkeä, jos se on duplicate, ja sit on ehkä vähän eri asia, että täyttääkö transferlistaa niillä vai ei. Mut hei, kertokaa mitä te saatte tästä Tots Player Packista myöskin, niinku jos te teette tämän Marquee Matchupsin. Kun tää video tulee ulos, se on jo muutaman päivän vanha Marquee Matchups, mut toi oli tossa, se päättyy maanantaina. Maanantaina 7. elokuuta. Täältä tulee Lopes 83. Sääli, että saadaan toinenkin veska nimittäin. Mitä enemmän veskoja, niin sitä huonompi. Koska vaan yksi veska voi kuitenkin olla avauksessa. Tulee Drinkwater, mikä on ihan jees. Sitten 3. veska jo tekin. Ja sitten tulee Mendes, laituri tuolta.
Meksikon liigasta. Surkea liiga, mutta Espanja maana on kuitenkin ihan ok. Mutta ei tule olemaan mitenkään helppoa kyllä linkata näitä kaikkia yhteen. Tässä on nyt jo niin randomisti liigo, että meillä on Valioliigasta ainakin Azpilicueta, Drinkwater ja Lanchini. Sitten on Calcio A:ta, Gonalons, Viviano, oliks muita? En ole varma. Sitten on niin ihan randomia liigoja. Se vaikuttaa myös paljon, että mistä liigasta se tots on. Et jos se olisi jostain niinku hyvästä liigasta, olisi niinku hyvä. Että saataisiin sille tavallaan meidän pääpelaajalle sille totsille niinku hyvät linkit kasaan. Se olisi tärkeää, joka voisi johdattaa meidät niinku voittoon. Ehkä. Se olisi niinku ainakin se ideaali tilanne. Ja sitten viimeisen Rayo Codepackin kimppuun tältä erää. Parhaana tuli Azpilicueta tähän mennessä. Ei nää niinku Rayo Codepackit vaan mitenkään älyttömän hyviä oo. Avataan toi tosta leukapäkkinä vielä, kunhan se nyt vaan mahtaisi ottaa. Ja ei tuu walkout, josko 8-4 ei. Et niinku Rayo Codepackit, kyllä jos miettii 25k coinsissa ja saadaan Herrera. Okei, no se ei oo kyllä paha tähän. Et kyllä mä itse Herrerasta diikkaa. 83 rated pelaaja, löytyy hai, kunnon box to box pelaaja. Onko jotain muuta? Okei, me saadaan Bernardo Silva myöskin tää City-kortti. Ei sillä, että sillä enää mitään arvoa olisi. Sen mä tiedän, että ei myy paljon mitään, mutta silti niinku hyvä. Että lisää Valioliigaa. Tulee myöskin Traore tuolta Bundesliigasta. Tosin Bundesliiga meillä ei vissiin tässä jengissä oikein olekaan, mutta Valioliiga-linkkejä alkaa muodostua. Ehkä tavallaan vähän tylsää, mutta niin kun mä teen tässä pakettiskuodissa mitä vaan, että kunhan saa niinku jotenkuten edes chemistryn kuntoon, että se niinku... Se ei ole mitenkään helppoa. Tää Traore on kans nopea laituri, että jos ei avauksen, niin sitä ainakin niinku vaihdosta varmaan. Ihan pätevä vaihtolaituri. Ja sit toi... Sit se paras osuus vielä, se Team of the Season player pack. Tuisko sieltä vaikkapa walkout, olisi kyllä siistiä. Tosin vaikka se walkout, se ei vielä takaa mitään hyvää, että niinku... Tosi monihan niinku totseista on walkout. Onks muuten useampi tots walkout kuin ei walkout? Mä en oo tästä täysin varma. Saattaa jopa olla, jos niinku lasketaan kultasista, ei tietenkin jos otetaan hopeet ja pronssit messiin, mutta kultasista en ole varma, ei välttämättä, siinä ja siinä. Nyt kuitenkin tästä lähtee tämä Team of the Season player pack, please oo edes walkout, jos se ei ole walkout, se niinku on käytännössä varmasti jotain ihan roskaa. Avataan tää nenäpäkki. Nenäpäkki ei toiminut mulla tänä vuonna käytännössä koskaan, mutta nyt kun on FIFA loppua kohden mennään jo, niin tota, jos nyt sit käänteisesti niin kuin tänään nenäpäkki tois hyvää tuuria, eli tästä lähtee, se ei ois walkout, okei. Nenäpäkki ei vaan toimi, massiivinen flare, okei, tää on tää äijä, tää Belgian liigakaveri, tää, it's, miten tää kuulisi lausua? Mä en tiedä miten te kuulisi lausua, mutta statsit on aika huikeet. Et 99 pace, 90 shooting, 91 dribbling. Mähän backkäsin toi jo aiemmin silloin, kun Belgian liigatotsit oli paketeissa. Ja en oo vielä tuolla päässyt pelaamaan, mutta tota... Niin se piti pistää vielä tähän tiimiin, että tota, se on siellä. Mutta tota, ihan mielenkiintoisen näköinen kaveri. Oikeastaan tossa ei oikein mitään muuta negatiivista kuin noi linkit. Et niin kun... Kolumbia. No Kolumbia on ihan jees maa, niin sieltä löytyy hyviä pelaajia, Hamesia ja niinku useampia totsejakin taitaa löytyä. Mut sit just Belgian liiga, ei mikään ihan ideaali, mut tota, huikeet statsit, high medium, vaan 3 weak foot, 4 skillit. Tota, me ei sille linkkejä saada, ei saada vissiin yhtään, että tässä ei oo yhtään kolumbialaista tai Belgian liigasta, jos se nyt ihan sokee ole. Et se on vähän huonompi homma, mutta muuten... Muuten ihan pelimies, kyllä toi niinku avaukseen pitää tunkea, oli linkit sitten mitä vaan, että on kuitenkin niin paljon parempi, varmaan niinku 4 chemilläkin, kun kukaan muu näistä, no ei kukaan muu, mutta silleen niinku, kun moni näistä mun pelaajista. Eli forman täytyy olla joku, missä on laitureita, meillä ehkä useampikin, koska meillä on tota, meillä on täällä oikealla radalla, jos Mendesiä, Silvaa, Traorea, ja sit vasempaan laitaan ei oo enempää vaihtoehtoja, okei. Okay. Eli olisiko se sitten kahden laiturin, tai siis 4 laiturin vai 2 laiturin formation? Kumpi olisi fiksumpi? Tässä on aina omat haasteensa. Onks meillä... Meillä ei ole yhtään topparia. Mitäs mä teen ton puolustuksenkaan? Meillä on pelkästään LB. Meillä ei ole yhtään topparia eikä yhtään RP-täkään. Että niinku tosi nihkeästi tuli nyt tänään puolustajia. Gonalons voi olla yksi toppari, koska toi... Se on niinku CDM, se on jopa ihan OK-chemistrillä. Mut siihen sitten loppuukin oikeastaan ideat. Meeks mä 3 pakin formalla vai melkeinpä? Et mahdollisimman vähän puolustajia vaan, et niin kun... eihän 3 pakin forma mikään ideaali on, mut kun meillä on vaan yksi puolustaja, niin vähän pakko ottaa sellainen, että tota... Olisiko se sitten 3-4-3? Ei tää mikään paras formation ole, mutta... Ei oikein jätä hirveesti vaihtoehtoja, ja meillä ei ole myöskään on meillä yksi striker, tää Fernandao. Mut siis on kyllä niinku tosi suppea valikoima näin yleisesti. Yleisestikin, että tota... No pistetään ainakin Gonalons tonne ja Azpilicueta tähän. Varmaan Viviano maaliin. Todennäköisesti ainakin.
pitäisikö ottaa toi Herrera ja... Jos laitetaan Herrera tohon ja sitten toi Drinkwater oikee CM, vai mikäköhän nyt olisi fiksuinta? Musta tuntuu, että tää on nyt tähän mennessä niin kun... Meillä on tää Lanzini kans. Kumpi on parempi kärjessä, Lanzini vai Fernandão, niin kuin chemistrin puolesta? Ja kuka tää viimeinen toppari voisi olla? Mulla ei ole niin kuin sille mitään... Siis tää on oikeesti... Tästä tulee ehkä mun surkein paketti squad koskaan. Ja se on jo aika paljon sanottu nimittäin. Näistä ei yleensäkään tule mitenkään kovinkaan hyviä. Otetaan Fernandão tonne kärkeen ja sitten tonne oikeiselle tai RV:n paikalle Traore. Joo. Nyt chemistry on 50, mutta meiltä puuttuu vielä niinku vasen laituri ja vasen toppari. Lanzini vaikka tohon, se tuo plus 2. Ja sitten meillä on tää Kučka, se tuo tuolla plus 1. Toi vähentää yhdellä. Joo, olisiko vielä parempi, jos mä laittaisin Bernardo Silvan tohon, sitten tää Mendes tänne, Traore vasen toi ja sitten Lanzini kärkeen. Nyt olisi 54. Oliko se 51 ennen? Oikeesti tää on ihan mahdotonta saada tästä mitään järkevää. Se oli 53 tälleen, mutta on ehkä silti parempi näin yleisesti mun mielestä. Otetaan toi Traore kuitenkin ennemmin tonne, mut siis... Tässä nyt olisi jonkunnäköinen paketti squad. Aivan hirveähän tää on, mutta en mä sit tiiä. En mä oikein keksi parempaakaan. Et mä täytän tän loppupenkin bronssilla, että en saa tietenkään käyttää mitään. Et mulla on ainoana vaihtopelaana oikeastaan tää Mendes, ja sit on kaksi vaihtoveskaa, Lopes ja Tekin. Tähän pudottaa vielä, jo se pudottais 5, joten tällä on sitten mentävä. Ei ollut paketeissa tuuria, ei tullut edes yhtään topparia, se oli niinku jo ihan naurettavaa. Mutta eipä siinä, mennään pelaamaan yksi peli ykkös divarissa, odotukset ei todellakaan mitenkään korkealla tällä tiimillä, mutta mä teen parhaani silti. Tää voi olla pelimies tai sitten ei, lähetään kattoon, että mitä siinä pelissä sitten käy. Ja päivän vastustaja tuleekin sitten tässä, ja okei, siellä on aika erikoisia ratkaisuja vedetty. Mä veikkaan, että toi Strikerin RF on varmaan vaan chemistrin takia. Muuten toi ihan huipputiimet, Player of the Month, Son, Tots Kane ja Dele Alli, Tots Verratti, Tots Marquinhos, Aurier, futisvoittaja Smalling Show sekä David De Gea, joo. Eka katsoin, että vähän erikoinen tiimi, mut niin. Varmaan toi Strikerin RF tosissaan on vaan chemin takia, eli se pistää heti peli alussa paussi ja sitten vaihtaa vähän parempaa äijää sisään, näin mä ainakin olettaisin. Mutta olisi ihan reilua, että kun se näki mun tiimin, että se niinku suostuisi pelaamaan tolla jengillä, ettei ottaisi niitä paria äijää, ketä sinne tuleekaan, mutta sieltä tulee se klassinen paussi. Se on kyllä jännä, että aina näissä pakettiskuadiaksoissa tuntuu vieläpä, että niinku se tulee parempi tiimi vastaan kuin normaalisti, niinku toikin tiimi, ihan sairaan kova. Niinku, ja sit katsoo mun tiimiä, eihän tässä koko pelissä ole mitään järkeä. Mut eipä siinä, pakettiskuad taistelee silti loppuun asti. Mut nyt meillä ei ole edes nopeita hyökkäjä, että meillä on vaan toi Fernandão. Et ennenhän mä oon yleensä niinku päässyt paikoille just tyyliin jonkun pacein takia. No okei, on meillä laidalla 99 pace kaveri, mut ennen kaikkea se hyökkäjä voisi olla niinku vähän nopeempi. Tää ei oo mikään riski, mulla ei oo mitään menetettävää, mä teen heti vaihdon, sen ainoa vaihdon. Eli mä heitän tän meidän Totsin kärkeen ja sit laitan tänne vasempaan, laitan tän Mendesin. No okei, voi kuulostaa oudot, mä en edes aina niinkun Fernandaolle chanssia, mutta mä tiedän mitä mä teen. Jos mä haluan pakettiskuadijakson voittaa, mun pitää voittaa se puhtaasti peissillä. Muuten se ei vaan onnistu. Ja tässä oiskin heti paikkaa ja siellä se pallo on. Siellä se pallo on maalissa. Mä sanoin jotain peissistä ja sieltähän sitten, okei, tossa ei ollut mitään tekemistä peissinkaan, mutta silti. Siellä se pallo on taas kerran maalissa. Kyllä tässä pakettiskuodissa vaan jotain taikaa on. Edgar Mendes ehti olla sen pariminsaa kentällä, kun pallo on maalissa. Longshot King 06 vastaan. Tämä oli by the way suomalainen vastustaja, toi joukkueen nimi viittasi jotenkin. Mä en muista mikä se oli, mutta kuitenkin. Suomalainen kaveri joka tapauksessa on vastassa. Ai, nyt näyttää pahalta. Siellä on Son. Viviano kestää, siis oikeesti niin kuin pakettiskuodijaksossa myöskin aina Veska pelaa paremmin kuin normi. Normijaksossa se vaan kaikesta huomaa, että nämä äijät haluaa voittaa enemmän kuin normisti. Mä oon kanssa aika lähellä ykkösen titteliä, tai siis sille ei vielä hirveän lähellä, mutta jos mä tämän voitan, niin on kohtuullisella, jos mä taas en voita, niin sit on niin kuin, pitäisi voittaa vissiin kaikki kolme seuraavaa peliä, jos se nyt väärin muista sitä skenaarioa. Okei, sieltä painetta luodaan, mutta ei päästä vielä vedolle. Tämän jälkeen päättyy varmaan puoleenkakin tähän, eli tähän 2-0 olisi kyllä makeeta, mutta ei.
ei päästä sieltä Smallingin ohi, ja siihen päättyy myöskin ensimmäinen puoliaika. Mennään tämän näköisissä tilastoissa, kuin kohta ne nähdään, kunhan toi vaan painaa sitä aata. Eli tässä on tilastot, eli tosissaankin, niin kuin sanoin, vähän on hallinnut, eli pallohallinta ihan selkeästi meikäläisellä. Se johtuu tästä formasta osittain, että tässä on niin helppo pitää palloa, kun on niin kuin paljon laitureita, pystyn pelaamaan niin kuin leveellä, mutta myöskin vetoja enemmän. Et tähän mennessä ei niin kuin minkäänlaisia vaikeuksia oikeastaan, että niin kuin erittäin tyytyväinen on tämän jengin otteisiin. Olisiko tässä nyt 2-0 tonttia? Pelataan tuohon takaviistoon vielä, siinä on paikka, siitäkö? Ei, siellä on maaliviivalla äijä, tai no ei toi ollut mikään maaliviiva edes, mutta kuitenkin Luke Shaw on vedon tiellä. Siis kattokaa nyt kuinka korkealla mun linja on. Siellä ei ole keskikentät auttamassa alaspäin juuri yhtään. Että kyllä tää puolustaminen välillä, tai no oikeastaan yllättävänkin hyvin mä oon pystynyt pitämään toki kiinni, mutta kyllä tollakin omia tontteja on ollut, tosta olisi pitänyt tehdä mun maali. En tiedä teinkö oikein ratkaisu, kun mä pelasin takaviistoon. Toisaalta siinä oli kyllä hyvä paikka, toi vaan pääs blokkaamaan, että hyvin puolustettu tolta. Pakko antaa krediittiä silloin, kun on niinku siihen aihetta. Nyt äijä, pelataan tonne laitaan ja siitä takaisin keskelle, siitä aukeaa tilaa. Vielä pari äijä ohitettavana, okei, vähän enemmän kuin pari. Mutta näin ne vaan ohittuu, siellä on laidalla Traore. Traore vetoo vaan, miten aina se veto jää siihen. Ja tolppaan, paine pysyy, mutta pallo ei mene vaan mitenkä sinne maali. Ja siinä on sitten rikekki jo tapahtunut. Ja kohta onkin tämä peli pistetty pakettiin, että enää viimeisiä minsoja, mennään Drinkwater, ja nyt se menee sinne maaliin se pallo, ja se on siinä. Jälleen kerran yksi pakettiskuodijakso ollaan voitettu, 2-0 tilanne. En enää millään jaksa uskoa, että tästä sortuisin, kun peliä pelaamatta vaan muutama minuutti. Ei nyt ihan varma voitto vielä, mutta käytännössä. Danny Drinkwater, eikö se Danny ole etunimi, on kaiketi, ainakin se kuulostaa niin luonnolliselta. Sinne niin, pallo uppoo, meillä oli paikkoja jo aiemminkin. Nyt onnistuu ja nyt ihan maltilla, nyt ei kirhditä. Ei pelata aikaa, mutta ei myöskään niin kuin pelata liian kiireellä missään nimessä. Ja tästä lähtee sitten tyyliin viimeinen vapari vielä. Pelataan sinne laidalle Bernardo Silvalle. Siinä niin mies itse, Cityn uusi hankinta. Saa nähdä miten toimii oikeesti, tai miten pelaa kuluvalla kaudella niin kuin Cityssä. Okei, ei päästä siitä. Haetaan tää yksi hyökkäys vielä, pelataan tää loppuun. Täällä ei ole enää mitään merkitystä, mutta ainahan yksi lisämaali käy. Lanzini hakee sitä, mutta ei löydy. Drinkwater pelaa Herreralle. Annetaan paukkua, osuu Chris Smallingin. Smalling blokkaa aina noin vedot tyyliin. Joo, en mä edes jaksanut keskittyä tohon loppuun, nimittäin siihen päättyy peli. Ja peli päättyy 2-0. Aivan loistavaa. Niin vaan, siis mä en tiedä mikä tää mun rekordipakettiskuodi jaksoissa on. Tää on vissiin 8. jakso nyt, mä tiedän näissä ei ole mitään hashtagia tai mitään tällaista, että näin niinku tunnistais silleen, mutta 8. jakso tää kuitenkin on, niin oiskohan se tyyli joku 5 voittoa, 2, ehkä 4 voittoa, 3 tasapeliä ja 1 häviö tai jotain tämän tyylistä. Mä en ole nyt täysin varma, mutta kuitenkin enemmän voittoja kuin häviöitä ihan selkeästi. Drinkwater on man of the match, täysin ansaitusti pelasi hyvän pelin. Teki, ei tehnyt voittomaalia, mutta teki kuitenkin niin kuin ton tavallaan niin kuin tärkeä maali kuitenkin, että toi sitä turvaa ja niin kuin ihan selkeätä hallintaa, kuten näet ykkösessä 6-0-1, että hyvät saumat voittaa titteli, pitää 3 pelistä voittaa 2, tai sitten voittaa 1 ja pelata 2 tasan, että kyllä se titteli voitais hommata kotiin tältä kaudelta, että joo. Tällainen pakettiskuodijakso tällä kertaa, itse paketit oli aika surkeita, että toi Totski, minkä mä sain, on niinku silleen arvoton. Toki se on untradeable, mutta siis niinku, se ei olisi ratingin puolesta mitenkään paljon, enkä mä tuolla käytännössä mitään tee. Tyyli johonkin supersapiksi joo, mutta ei muuten. Et hei, eiköhän tää jakso ollut tällä kertaa tässä. Et jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun pääkanava tosta ja toinen kanava tosta. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityttö videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!